Minä olen Jari Kuokkanen Iisalmesta, puunvestotaiteilija kautta moottorisahaveistäjä. Tässä on viimeisteltyjä töitä. Tämä on jo aikaisemmin alkanut tämä työnteko 22 vuonna Lehtikuusen tyvipölli ja siitä rupesin tätä työstämään ja tuli semmoinen ajatus, että tämä ei nyt ole semmoinen, että tästä nyt semmoista pienempää työtä saa, että tein tästä semmoisen erikoisemman, joka ei ole mitään massatyötä. Että tähän on sisällytty minun omia elämäntarinoita tähän penkkiin ja sitten myös näitä rockfiguureita, koska ne ovat minun elämäni varrella ollut koko aika mukana ja olen rockhenkinen ihminen. Ja sitten nyt tämä on viimeistelty ja nyt se on täällä näyttelyssä esillä Lapinlahden taidemuseo Eemelissä ja tulkaahan käymään katsomassa näyttelyyn. Täällä on paljon muutakin teoksia katseltavana.